Tervetuloa. Tänään me puhutaan lämmitysjärjestelmän laittamisesta ja muutenkin asentamisesta, ylläpidosta, etc. Eli kuten huomaatte, täällä on satanut ensilumi ja nyt on suurin piirtein vuodenvaihde käsillä, niin se on ihan hyvä aika ottaa esille, mitä tulee ottaa huomioon tämmöisen kohteen lämmityksessä ja kosteuden hallinnassa. Tässä jaksossa me käydään läpi tämän kohteen lämmitysjärjestelmää, mitä ratkaisuja tänne valittiin, minkä takia, sekä myöskin miten me seurataan sitä. Koska tässä kohteessa me otetaan aika tosissaan kaikki nämä sisäilman kosteudet ja rakenteiden kuivumiset ja niin päin pois, että saadaan pidetty samanlainen lämpötila koko projektin läpi siinä itse rakentamisvaiheessa, jotta sitten täällä on myöskin kaikki materiaalit pysyy hyvässä kunnossa eikä kosteus pääse mihinkään tiivistymään. Niin tässä jaksossa tutustutaan sitten Gramon näihin järjestelmiin enemmän ja laitteisiin, mitä meillä täällä on. Sekä myöskin meillä Gramolta tuli tänne E-Gate-järjestelmä, jossa me myös seurataan meidän betonilattian kosteutta, kuinka paljon se imee sitä. Sitten meillä on täällä yksi sitten mittari, on tässä mun selän takana sähkökaapi kyljessä. Sitten meillä on ulkona yksi. Eli summa summarum lyhykäisyydessään. Me seurataan kolmella eri mittarilla tässä kohteessa lämpötiloja. Meillä on sisällä oma mittari, sitten meillä on ulkona mittari, jotta me saadaan vertailukuvaa niistä, ja sitten meillä on sisään vielä on ropattu betoniin yksi mittari, jolla me haetaan sitten sitä keskiarvoa ja miten täällä kosteus vaikuttaa, kun tulee erilaisia valuja päälle. Me sitten taas seuraavan viikon jaksossa me plaanotaan tää lattia, niin nyt saatte vähän pikkusia tämmöisiä paljastuksia siitä, että miten se kosteuteen puoleen vaikuttaa tässä sisätiloissa, kun sitten valetaan tolleen niinku plaanolattia. Mutta pidemmittä puheitta, mennään siihen päivään, kun saatiin Gramolta laitteet tänne ja saatiin käyttökoulutus niihin liittyen. Et mennään siihen nyt tässä väliin. No miltä näyttää? Löytyykö teiltä tähän sopiva lämmitysjärjestelmä? Kyllä, meiltä kuule varmasti tähän joku ratkaisu saadaan. Että teillähän tosi hyvältä näyttää tämä eristys täällä jo, että syksy puskee päälle, niin helppo taas ton lähtee lämmitystelle löytämään. Joo, ja me haluttiin kuitenkin, että mahdollisimman nopeasti saadaan katto tää lumpeen, jotta sitten pysyy jonkinlainen lämpötila, ettei kaikki karkaa ihan harakoille. Että onks teillä jonkinlaista järjestelmää siihen, kun mä kuitenkin asun itse Korsussa ja tää kohde on nyt järven päässä. Joo. Ettei käy semmoista accidenttiä, mitä työmaalla sitten monesti käy, kun tapahtuu jotain ja menee sähköt. Juu. Et sitten saisi jonkinlaisen hälytyksen siitä itselle, että kyllä löytyy jo, että ne on enemmän tuonne vesikiertopuolelle löytyy niitä hälytyksiä sitten, mutta ne saadaan kyllä muokattua, että ne hälyttää myös sitten täällä työmaalla, että täällä on sähköt poikki. Että se on vähän laajempi se valvontajärjestelmä siihen, ihan samalla lailla käy tuohon sähkökatkoon, että huomauttaa kyllä, että jos tänne vaikka esimerkiksi sähkölämmitys tuodaan, mikä varmasti tämän tilan kyllä lämmittää, niin se hälyttää sitten, jos sieltä sähköt menee. Joo. Tulee tekstiviesti ilmoitus. Vanno jonkin verran alkuspeksejä teille, niin onko teillä jotain nyt varusteita, että saataisiin tänne nyt lämmöt tällä kertaa suoraan päälle? Itse asiassa joo, saadaan suoraan päälle. Tämä näyttää sähköt olevan ja meillä on ihan tuommoinen 18 kilowattinen sähkölämmitys, missä on 6 tuulen hattu, eli jakaa ilman tasaisesti ympäriinsä. Tosin tämä nyt on niin avoin tilaa, että ei olisi tarvittu sitä, mutta on hyvä kohteessa, missä on seiniä, pieniä huoneita, niin saadaan jakaa se lämpö tasaisesti joka puolella. Joo, eli tässä ei tosissaan muuta kuin, että piuha kiinni ja napista käyntiin. Mitään asteikkolämpötilaahan tässä ei ole, että sen kuulee, kun termari lyö päälle, että se lähtee kone itsessään lämmittämään.
Siinä meidän hattivatti sitten nousee pystyyn. Kyllä. Puhallustehohan siinä on kolme nopeuksine, että nämä vesikiertolämmittimet meillä niin on samalla rungolla, samalla pohjalla. Niin se on tosi hyvä merkki, että menee suoratin tukkoon. Voisin kuvitella, että tässä on sama, että kun tämä ei enää jaksa pysyä ylhäällä. Tämä. Että kun se on nutullaan, niin se on hyvä merkki, että nyt on suoratin tukossa. Ja ymmärsinkö mä oikein nää sitten, mikäli haluan sen tehostettuna johonkin vaikka yli tonne päähän, mihin nyt ei ole valu tulossa, niin periaatteessa näihin voi sitten laittaa. Niihin voi ihan nippusiteellä katkoa ne ei halutut puhallussuunnat, niin joo, tehostaa sitten puhallusta muualle päin. Tosi yksinkertainen laite. Harvemmin mitään asennuspalvelua siihen työmailla halutaan, että muuta sitten jos halutaan, että haalataan kone paikalle ja kytketään se, niin totta kai sekin onnistuu, että tullaan se tekemään, mutta aika lailla asiakkaat nämä ottaa suoraan itselle ja kytkee itse ja laittaa päälle. On niin simppeli kone. Joo, ja tämä 16 voimavirta käytännössä jokaisessa rakennusprojektissa on oltava. Kyllä, kyllä. Et siinä vaiheessa, jos ei teillä vielä ole siellä remonttisuunnitelmissa vielä mietitty sitä, että teillä olisi 16 sähkö, niin ihan jo lämmittimiä ja muutakin työkoneiden varten, niin et saa se oman työmaakeskuksen sinne. Juuri näin. Tämä on aika iso juttu kuitenkin. Nyt meillä on paras mahdollinen lämmitysjärjestelmä tähän meidän kyseiseen kohteeseen. Mutta eikö se niin ole, että noihin vesikiertoisiin lattialämmityksiin, mikäli kämpäs semmoinen on, niin on olemassa vielä tätäkin parempi lämmitysjärjestelmä? On kyllä, että sieltä löytyy ihan vesikiertolattialämmityspiiriin kytkettävä vastus, mikä pyörittää sitä vettä siellä lattialämmityspiirissä. Ja siinä saadaan varmaan vähän enemmän energiatehokkuutta kuin puhaltavassa sähkölämmityksessä. Ja siinä saadaan myös samalla tämä, että jos siellä on vähäkään paksumpi lattiavalu, niin kuivumisnopeutta saadaan huomattavasti parannettua siinä. Toki siinä pitää huomioida, ettei lähdetä ihan heti tulikuumalla vedellä sitä kierrättämään, että siinä saattaa tulla jo betonin kutistumiset ja lattian halkeamista eteen, että aste per viikko kun nostaa termaarista lämpötilaa siihen, niin on hyvä. Jees, eli semmonen kapistus. Ihan suoraan sinne lattialämmityspiiriin kytkettävä pianoisvaihdin. Ja tosissaan yhdellä 16 voimavirralla taas. 16 voimavirralla ja 6 kilowattia lähtee lämpötilaa maksimissaan. Ja tosissaan ihan asteittainen lämpötilasäätö ja pääkytki ja kiertopumpun nopeus. Joo, se on ihan hyvä, että tämä on siellä takana, että sitä ei sitten lähde ihan automaattisesti siitä porukka kääntelemään päältä, että tuntuu viileältä tai muuta vastaavaa. Et vähän putkarihommihan se vaatii, että sen saa kytkettyä, mutta hyvin yksinkertainen. Kytkentä ja ilmaus. Jees, eli tässä meillä on tämä käytössä kokonaistehoton laitteella 18 kilowattia. Ja miten se 18 kilowattia saavutetaan tällä laitteella, niin on näillä kahdella 16 ampeerin liittimellä. Eli jos me nyt haluttaisiin 18 kilowattia lämmittää, niin me tarvittaisiin tähän toinen 16 amperin johto. Mutta meille riittää tässä meidän olosuhteissa ja tiloissa riittää, että käytetään konetta niin sanotusti puolella teholla, eli yhdellä 16 amperin joholla. Joo, eli täältä koneen kyljestä meillä löytyy nämä säätönamiskat. Tässä vasemmalla puolella on asteikko, eli Celsius, kuinka kuumaa halutaan puhaltaa. Ja tässä meillä on semmoinen pikku häksi ollut, että mä en tiedä näkyykö toi. Lyijykynä viiva ollaan piirretty tuohon säätimen kärkeen, missä me halutaan, että se on. Ja tässä me ollaan huomattu, että se olisi noin 20 lämpöasteen paikkeilla tämä viiva. Niin siinä se on riittänyt tähän meidän kohteeseen pitää lämpöä täällä. Tietenkin saa kuumemmalle ja kylmemmälle, jos siltä tuntuu. Vieressä on sitten itse toi tehonsäätö, eli kilowattisäätö ja puhaltimen säätö. Täältä löytyy puolet tehosta. Ne on nämä valkoiset pallot. Tuossa on tuo valkoinen puolipallo, se on puolet tehosta. Ja puolikas puhallus. Alhaalta löytyy sitten täyslämmitys, mutta taas puolikas puhallus. Ja viimeisenä on täyslämmitys ja täyspuhallus. Meille riittää, että käytetään puolikasta puhallusta ja puolikasta lämpöä tai täyttä lämpöä ja puolikasta puhallusta. Ei mitään, napsastaan kone päälle ja
katsotaan, kun se lähtee hyrrylle. Nyt pistetään toi täyslämpö ja puolikas puhallus. Odotellaan, että toi lähtee hurisee ja nousee toi meidän hattivatti tuonne. Tässä sulla julkaiset jonkinlaisia mittareita, ties minkälaisia, niin mitäs sä oot tähän meille tuonut? No joo, ajateltiin, että tämmöiseen kohteeseen varmaan sopisi hyvin, kun täällä on lämmityskin meiltä, niin voidaan sisäilman lämpötilaa ja kosteutta seuraa tämmöisillä etäluettavilla antureilla. Yksi otelta sisälle ja yksi ulos sitten. Saadaan vähän vertailua, että missä liikutaan lämpötilan suhteen. Sitten sen lisäksi, kun saadaan täältä esimerkiksi kylpyhuoneen valut tehtyä, niin muutama päivä valun jälkeen voidaan porata tämmönen betonin lämpötilakosteusanturi vielä tonne. Että saadaan tietoa, että minkälaisissa kosteuksissa ja lämmöissä mennään sen osalta. Ja nämä kaikki on langattomia ja verkkoon suoraan selainpohjaiseen järjestelmään. Lähettää dataa tukiaseman kautta ja saadaan sieltä reaaliaikaista tietoa. 15 minuutin välein tulee dataa. Mites kauan edes kestää akku, että tarvitseeko mun erikseen rupea huolehtimaan täällä jotain niin kuin näiden latauksesta tai kuten verkkovirroista? Tai? Ei tarvi antureiden osalta miettiä batteriasioita. Useamman vuoden kestää akku niissä. Tukiasema on ainoa, mikä tarvii verkkovirtaa. Joo. Eli tää kerää antureiden data ja syöttää sen pilveen sitten. Mutta tää pitäisi olla jatkuvassa virrassa, että sen huomaa siinä kohtaa, jos kaikki anturit lopettaa datan lähettämisen, niin sitten on virrat poikki tukiasemasta. Miten sitten, kuinka pitkälle tämä kantaa? Että tarvitseeko tämä olla niinku siinä ihan niinku näiden mittareiden vieressä vai pystyykö tänne esimerkiksi kytkeä niinku useammankin metrin päähän näistä sitten sisärasioista? Vapaassa tilassa tässä on kantavuus useamman 100 metriä. Näille antureille, että ihan hyvin voidaan tässä tapauksessa esimerkiksi tuonne työmaakoppiin viedä toi tukiasema, että saa kyllä signaalin tänne asti. Eiköhän me mennä sitten asentelemaan nämä tuonne paikalle, niin päästään sitten seurailemaan ja sä vissiin teet sitten kaikki noin niin sanotusti kourausjutut ja tuet sitten. Laitetaan anturit paikalle ja sitten liitetään ne järjestelmään, sitten se on sillä selvä. Laitetaan tämä sisäpuolen mittari ja yksikkö tähän sähkökeskuksen viereen, niin joutuu mahdollisimman vähän sitä siirtelemään. Tää on nyt muutenkin kylmin paikka kuin niin kauan, kun meillä on tää muovi vielä täällä. Pitikö tässä ulkoyksikössä mitään muuta huomioida kuin se, että saadaan tää sateensuojaa? Joo, kannattaa se nyt silleen, ettei niinku suoranaisesti varastoon laita, mutta tässä on hyvä, tässä ilma liikkuu niinku ulkonakin. Oikein hyvä paikka, voidaan laittaa sinne. Noin. Se on hyvä. Muuten laittaisit tuohon suoraan räystää alle, mutta kun pitäisi laittaa paneeleita paikalleen, niin saa olla stabiilis paikkaa mahdollisimman pitkään. Juuri näin. Yksi tärkeimmistä asioista, kun te rakennusaikaisesti lämmitätte, niin yrittäkää pitää se lämpötila niin kuin stabiilina sama. Että jos se on vaikka 15 astetta, te pidätte koko ajan se sama, tai jos se on 20 astetta, te pidätte koko ajan se saman lämpötila. Koska se on kaikkein kalleinta, että jos teillä on asiakas, joka sitten aina vääntää sen kylmälle, tai sitten vaikka haluaa itse kuvitella säästävänsä sähköä, että lämmittelee sitä täysin ja sitten pois, niin ensinnäkään koneet ei niin hyvin toimi silloin, ne kuluttaa silloin hurjan määrän sähköä. Sekä meilläkin tässä meidän hattivatis, mikä täällä on, niin siinä on kyllä termostaatti. Kun se saavuttaa sen lämpötila, niin sitten se ei enää lämmitä, eli silloin se ei juurikaan vie sähköä. Ja malttia sitten siinä kohtaa, että mikäli teillä on ikkunat ja ovet kokonaan auki, että teillä ei ole mitään, että tuuli pääsee puhaltaa sisään, niin silloin ei välttämättä kannata tavoitella tämmöistä 20 asteen lämpötilaa. Siksi meillä on vedetty muovit tänne sitten noihin ikkunaukkoihin. Mutta sitten tämä itse järjestelmä, mikä tässä on ollut kiva seurata, niin otetaan tässä näitä muutamia yksittäisiä kohtia. Et kun me päästään nyt katsomaan ihan oikeasti niin kun yhden desimaalin tarkkuudella se ilmakosteus sekä myöskin lämpötila. Meillä on täällä siis tosissaan, meillä on ulkoilma-anturi, meillä on sisäilma-anturi ja sitten meillä on kylpyhuoneessa tai tuossa lattiassa, se on itse asiassa keittiön puolella, niin
siellä on meidän valussa on yksi anturi. Mutta lähdetään liikenteeseen siitä meidän sisäilmasta. Ja kosteus, voitte tietää, että nyt kun eilen valettiin toi plaano, niin täällä on tosi kostea, mutta mennään aluksi tuohon itse lämpötiloihin. Eli aluksi lähdetään liikenteeseen sisäpuolen lämpötilasta. Eli täällä nyt näkyy hyvin kaava, hyvin tässä diagrammissa, kun tää tekee tämmöistä pykälää, että missä meillä on 20 astetta. Me ollaan pyritty tavoittelemaan sitä, koska sitten meillä on välillä taas hetki, että tää on kokonaan pois päältä, joudutaan siirrellä sitä. Ja sitten meillä oli viikonloppuna tossa semmonen tilanne, että meillä unohtui laittaa tosta toi rulla päälle. Eli meillä ei termostaatti ollut sitten käännetty tarpeeksi pitkälle. Se kyllä puhalsi koko ajan, mutta sieltä ei mahdottoman lämmintä tullut, niin siinä me nähdään myöskin hyvin tuosta diagrammista, kuinka se laskee tälleen jyrkkänä alaspäin se lämpötila. Ja me huonoimmillaan käytiin täällä tosissaan tuommoisessa 7 asteen lämpötilassa. Ja tosissaan silloin tuossa ulkopuolella oli kuitenkin niinku pakkasta 2 astetta. Niin sekin taas, että minkä takia me ollaan valittu tänne se 20 asteen lämpötila, että mikäli näin käy vaikka viikonloppuna, niin täällä ei silti niinku tavarat jäädy, täällä ei maalit jäädy, nesteet, primerit, etc. Että pysyy kaikki niinku suhteellisen hyvässä kunnossa, mutta pyritään pitämään ne laitteet käynnissä, mutta se oli ihan inhimillinen virhe, kun oli viikonloppuna, vähän kiire viikonloppuun lähtee reissuun, niin että kattokaa sitten ennen perjantaita, kun lähette, että meillä oli tuo betonilattian kosteus ennen valua 82,5 ja sitten kun se saatiin valettua, niin se pamahti saman tien sitten tonne 90. Nyt tällä hetkellä se on 95 siellä. Et totta kai kun me lasketaan tuommoista plaanoa, jossa sit on kuitenkin paljon vettä ja se käymisreaktio myöskin käyttää siihen itse niinku kovettumiseen sitä vettä ja sitten se päästään sen tänne ilmakehään. Mutta myöskin jonkin verran se ei mene sinne alaspäin. Tässä on tosi tärkeää se, että teillä on ne primerit kunnossa, koska toi on kuitenkin se betonilaatta sinne alaspäin, niin mennyt myöskin sitä kosteutta. Koska meillä on tällä hetkellä se kosteus tuolla laata sisällä 95. Ja tässä on se tärkeä homma, että me pystytään seurata sitä, jotta tämä laatta on nimenomaan tuollakin, minne tuli vähän korjattiin sitä valua, niin tuli vähän enemmän betonia, jotta me saadaan varmistettua, että ennen kuin tänne laitetaan sitten mitään vede-eristettä tai vinyyliä, laminaattia tai muuta vastaavaa tänne päälle, niin me saadaan varmistettua, että tämä lattia on oikeasti kuiva. Tämä ei ole silti vielä semmoista faktaa, että 100% pitää paikkaansa. Tämä on hyvä seurantaväline näissä kosteuksissa. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun etenkin vede-eristettä tehdään, niin tilatkaa sinne erikseen joku kartoittaja paikalle, joka mittaa sen kosteuden ennen kuin rupeatte laatottamaan, ennen kuin rupeatte laittaa vede-eristeitä. Jotta teillä on mustaa valkoisella sitten tulevaisuudessa, että lattia on tullut kuivat, kun niitä lähdetään pinnottaa. Mutta tämä antaa hyvää dataa, että milloin ne kannattaa kutsua paikalle. Niin tämä on erittäin hyvää järjestelmää. Mikäli te rakennatte joko itse, niin te voitte tilata tämmöisen järjestelmän esimerkiksi Gramolta. Te voitte itse sitten seurata sitä lämmitysjärjestelmää, niitä kosteuksia, jotta voitte olla varma, että siellä työmaalla sitten on kaikki kunnossa. Eikä sitten, mikäli tulee vaikka joku vesivahinko. Että mulle rupeaa tulemaan hälytyksiä, jos meillä laukeaa vaikka toi vesimittari jostain kumman syystä täällä, niin kyllä täällä ilmakosteus nousee aika nopeasti, niin se rupeaa sitten kännykkä huutaa niitä varoituksia. Niin tää on ollut kyllä makea järjestelmä. Tätä tullaan tulevaisuudessakin sitten käymään tässä läpitte, mutta tää on vähän niinku esimerkki, että minkä tyyppistä dataa tää piirtää. Suhteellinen kosteuslukema tarkoittaa sitä, että kuinka paljon siihen tietyn lämpötilaan, mistä puhutaan, mahtuu kosteutta sisäänsä. Eli taas, jos verrattuna 20 asteen lämpötila ja verrattuna sitten tuommoinen vaikka -1 asteen lämpötila, niin tähän ilmatilaan, joka on 20 astetta lämmin, tähän mahtuu enemmän litroja siihen samaan kuutioon, mitä sitten pihalle taas kun on pakkasta. Niin mitä lämpimämpönä pystytään periaatteessa pitämään tämä sisätila, niin enemmän mahtuu kosteutta tähän. Ja tässä tulee tämä, että se betonilattia ei pääse kuivumaan siihen ilmakehään, mikäli teillä on tämä niin kuin vallitseva kosteus, täällä on isompi kuin tuossa lattiassa. Niin se kosteus aina pyrkii kuitenkin sieltä plaanosta tai itse betonivalusta aina poispäin sellaiseen tilaan, mihin se pääsee helpommin. Eli jos teillä on tässä tapauksessa, meillä on toi lattia, on tällä hetkellä semmoista
90 astetta tuolla oli se kosteus ja meillä on tämä ilmatila tällä hetkellä 70 kosteus. Niin sehän pyrkii tuosta lattiasta tulemaan tähän sisäilmaan, mutta me ei haluta, että se jää tänne sisäilmaa pyörimään, vaan sen takia me vaihdetaan tätä ilmaa tuonne pihalle. Ja sitten kun me tämä lämmitetään myöskin, niin saadaan semmoinen kiertokulku, että kosteus nousee lattiasta tähän tilaan, jossa kosteus on pienempi. Sen jälkeen me kierrätetään se pihalle ja sitten että saadaan lisää tuolta nousemaan sitä. No niin, nyt kun me ollaan saatu suurimmat pölyt sieltä irti sieltä suodattimesta, niin tässä on ohjeet, miten päin tämä menee takaisin tänne, jos ei muista sitä, mitä sinne on ottanut. Tässä on nuoli ja ilman suunta. Ja nyt me halutaan tietenkin, että kun se puhaltaa tuonne sisään, niin me halutaan laittaa se nuoli tänne koneeseen päin. Noin, ja laitetaan se pikkasen tälleen vinossa tänne. Ensin täältä kauempaa. Näin. Sitten käännetään yläosa ensin nojaamaan tätä vasten ja nostetaan ylöspäin, jolloin saadaan alaosa tuonne sille kuuluvaa hahmoa. No, se on siinä. Merellä tästä tulevista jaksoista terve. Semmoisen huomion mä haluan tuoda tähän lämmitysjärjestelmään, eli teidän lämmitysjärjestelmän tehon tarve muuttuu kuitenkin koko rakennuksen aikana aika merkittävästi. Nyt kun me ollaan tässä hetkessä tässä tulevaisuuden tilanteessa, niin meillä on jo puhallusvillat katolla, joten me jouduttiin sanoa meidän hattivatille heipat. Totta kai rakkaille laitteille tulee työmaalla monia hienoja lempinimiä, ja mun mielestä se hattivatti kuvaa sitä laitetta aika paljon. Niin nyt kun meillä ei enää tarvitse niin voimakasta lämmitysjärjestelmää, niin nyt meillä on sitten kaksi puhallinta täällä erilaista. Me saatiin Gramolta tänne 3,2 kilowattinen ja 3 kilowattinen. Näissä me pystytään laittamaan esimerkiksi tämäkin 2 kilowattia, ja toi voidaan sitten säätää yhteen 2 tai 3 kilowattia. Ja täällä takana on sitten erikseen, täällä on tämä lämmitysvastus, että kuinka paljon meillä on 2,2 kilowattia ja tuolla 3,2. Ja sitten meillä on täällä erikseen saadaan toi puhallin pysäytettyä puhallin päälle. Ja täällä meillä on sitten ihan termostaatti täysillä, se on 40 astetta ja sitten minimissä se on 0 astetta. Eli vaikka tämä nyt säädetään 20 asteeseen, otetaan tuosta, kun se on vähän nyt puruu täynnä noin ikään, niin tällä hetkellä, vaikka meillä on se 2 kilowattia, niin tämä puhaltaa vaan ilmaa, eli tämä ei vie 2 kilowattia tällä hetkellä sähköä, koska se tunnistaa, että täällä on tarpeeksi lämmin, että täällä on se parikymmentä astetta. Meillä tässä lämmitystarve tämmöisessä 104 kämpässä, niin nyt kun eristykset on kaikki käytännössä valmiita, niin se 3 kilowatin lämmin riittää ihan hyvin, mutta näissä puhaltimissa on se ongelma, että tämä puhallusteho, niin se koko ajan se lämpö pysyy vaan sillä pienellä alueella. Siinä hattivatissa oli hyvä puoli, että se levitti koko kämppää sitä lämpöä. Niin nyt sitten, kun me laitetaan molempiin päihin lämmittimet, niin me ei laiteta sitä 3 kilowatin teholle, vaan riittää esimerkiksi 2 ja 1 kilowatin tehoille. Ja sitä kautta me saadaan pidettyä tämä kämppä tasaisen lämpöisenä. Ja tämmöisen rakennusaikana semmoinen 15-20 astetta on ihan hyvä lämpötila. Ei kannata hirveästi sitten lähteä laskemaan, koska se on mukavampi tehdä töitä, ei tarvitse olla takit päällä. Ja myöskin kaikki sitten materiaalit ja liimat ja tasotteet sun muut, niin nekin myöskin monesti on suunniteltu siihen 15-20 asteen työskentelylämpötiloihin, niin silloin ne pysyy sitten projektiaikataulussa. Niin lämmitysjärjestelmä muuttuu, kun teidän työmaa etenee, niin ottakaa se huomioon sitten, että vuokraamasta se hyvä puoli, että kun te ette enää tarvitse sitä tehokasta laitetta, että voitte vaihtaa se pykälää verran kevyempää. Joten ei muuta, kun mennään seuraavien jaksojen pariin ja nyt kun tämä tulee vuoden lopussa, niin oikein hyvää uutta vuotta sinne kaikille.